30. provinssirock on päättymäisillä ja Ei se nyt vielä päätä. tuolla taustalla hetken kuluttua aloittaa Foo Fighters, joka päättää tämän provinssirockin. Trissa TV kiittää. Mikä? Hyvää jatkoa. Tää on eka kerta, tää on ihan kamalaa. Joo. Okei. Ei paniikkia. En mä pysty. Apua. Tänä vuonna tango-markkinoilla puhaltaa muutoksen tuulet. Joo. Kotimaisiin artisteihin luottava Kotimaisiin artisteihin luottava Vittu. Kotimaisiin artisteihin luottava Seinäjoen vauhtia... Vittu. Kotimaisiin artisteihin Vittu. Nyt se tulee. Kotimaisiin artisteihin luottava Seinäjoen vauhtiajot järjestettiin tänä vuonna 6. kertaa. Mitä vittua mä puhun? Okei, mä ammun sua nyt. Mä en näe mitään. Ei se haittaa. Niin kuin minäkin, myös tangomarkkinat on syntynyt vuonna 1985. Ja siitä se lähtee. Ja se oli siinä. Niin kuin... No, eikö nyt mä sanon sen? Nyt se tulee... I know it. I can feel it. Hirviä kuulostaa. Jesus Christ. Mä voin selostaa, että lavalta kuuluu jotain aivan järkyttävää vinkumista. Miten joku kehtaa laulaa tämän biisin näin huonosti. Tämä on suorastaan häkellyttävää. Kuunnelkaa nyt saatana. Etelä-Pohjanmaan rockikesä saa jatkoa, kun toinen toistaan kovemmat bändit nousevat Tuurin Onnenkylässä esiintymislavalle. Miljoona Rock on järjestyksessään jo 6. Vittu, se meni väärin. Ootas. Ihmisten juhla on edennyt jo lauantaihin ja ihan kohta tuolla Otetaanpa uudestaan. Ihmisten juhla on edennyt jo lauantaihin ja ihan kohta tuolla rumpateltassa. Jep. Noniin. Heippa hei. Käy sitten, kun oot valmis. Käy. Joo. Se on Suomen suvi. Kohta käsillä, tai jopa jo nyt. Jonkun verran on taas vettä virrannut tuossa takana olevassa Törnävän saaren pienessä joessa, joka muuttuu Seinäjoeksi tuolla alalla. Se on morjesta. Provinssirock 2009 juuri startannut käyntiin. Takanani oleva joki on hieman vettä täynnä, johtuen siitä, että siellä on vuoden verran taas viime provinssista virrannut vettä. Näkyykö se joki takaa? Se on hyvää. Ei voi sanoa päivää. Trissa TV:stä morjesta. Tällä kertaa ollaan Törnävän saaressa vuonna 2009. Takanani virtaa Seinäjoki, jossa on myyton... Kuten kuvasta näkyy, takana paistaa aurinko. Takanani virtaava joki on Seinäjoki. Provinssirock 2009 on juuri startannut. Vuorossa on Vesa-Matti Loiria, Diipa Daapaa. Takanani näkyvä joki on tietenkin Seinäjoki ja me olemme Törnävän saaressa. Monenkirjava joukko on jälleen saapunut tänne Seinäjoen Onko se, mikä tää on? Törnävän saari. Niin Pobeda sitten keksi nimen, että me ollaankin sitten Punk Rock Pobeda. Eli vanha venäläinen automerkki. Mutta kyllä... Ui, Kesällä herkut maistuvat, oli ilman mikä hyvänsä. Kävimme kaupungilla kysymässä, mikä... Suolaista, makeaa, kuumaa, kylmää. Kesällä maistuu... Hyvät jutut.